Joskus tuntuu, että mun aikataulut on ahtaampia kuin junan penkit. Huomenna taas on ratsastusta, josta piti 100 000 vuotta sitten tehdä joku video. Aina henki loppuu kesken. Mutta siis tämän videon aiheeksi päätin valita junien ahtaat penkit ja niiden kauhukakarat. Siis mikä siinä on oikeasti niin saatana vaikeeta olla hiljaa? Mä siis tiedän omastakin lapsuudesta, että joskus saattoi olla niin kiva, että saattoi silleen kirkoa ja bla bla bla. Mutta ei se silti tarkoita, että sun pitäisi joka paikassa olla siellä. Joo, 10:00 aikaan kiva huuto näille naapureille. Ja sit toinen ongelma. Niihin juniin ei oikeastaan koskaan mahdu istumaan. Jaha, uuni on valmis, eli voin laittaa pizzan tulelle. Mut siis välillä mä en voi tajuta, että miten ne oikeastaan mitottaa ne penkit. Välillä tuntuu, että ne penkit on mitotettu joillekin 60-lukulaisille. Silloinhan ihmiset oli paljon pienempiä, mutta tietenkin myös laihempia, kun ei ihmisillä ollut varaa kaikenlaisiin ruokiin niin kuin tänä päivänä. Silloin kun sä matkustat junassa, niin sä et voi olla huomaamatta sitä, että kaikki tyypit siellä haluaa mieluummin istua mahdollisimman kaukana muista ihmisistä. Ja niillä on sille täys oikeus. Nykyään kun ihmiset on koko ajan silleen, niin ei ne halua, että siinä kyljessä istuu ihan kuka tahansa. Silloin kun mäkin on junalla matkalla töihin tai ihan vaan terapiaan, niin totta kai kun mulla on älypuhelin, niin mä haluan hyödyntää sen ja lukea uutiset. Mutta ei, se on liikaa pyydetty. Osittain senkin takia mä oon niin helpottunut nyt, kun työt ovat päättyneet kesän ajaksi. Ei tarvitse vähän aikaan sietää sitä lasten huutoa tai sitä vauvojen. Siis vittu oikeesti. Julkisilla kulkuvälineillä pitäisi olla joku ikäraja, että niinku ei ihan imetysikäisiä sinne asti. Ei. Ei ketään huvita kuunnella, kun lapsi ihan selvästi kärsii ja sit sille ei kuitenkaan voi yhtään mitään, kun pitää kuitenkin sitä junaa odottaa tai pitää odottaa jotain, no ihan sama. Ei kukaan kestä sellaista. Kaikki nämä lastenvaunupaikat pitäis poistaa junista. Siis mun mielestä ainakin. No, mutta sitten äidit ei pääse matkustamaan. No jos sä teet lapsen, niin sit sä huomioit, että lapsessa on vastuunsa. Jos sä päätät tulla vanhemmaksi, niin voi. Ei ihmisten ole pakko kuunnella sun lastenhoitoa. Työpaikoilla saattaa käydä ihan mitä tahansa, ja jos siihen päälle vielä tulee semmonen. Pahimmassa tapauksessa joku vittuuntunut matkustaja voi tulla huutamaan vastaan. En ole itse vielä todistanut tällaista tapausta, mutta jos joskus pääsen todistamaan, niin sit mä oon silleen, yes! Mä en sit oo mikään feministi. Itse asiassa mä oon antifeministi. Joten jos tää mun ideologia ei jostain syystä miellytä, niin vaihda videota. Mut siis ainakin junissa, ellei myöskin busseissa, on usein ongelmana penkkiä lisäksi ihan yleinen alimitoitus. Mun työpaikkakunnan syvemmällä stadissa kuin missä mä asun, niin mä yleensä kuljen K- tai P-junilla töihin. Ja mieluummin kuin että mä ottaisin K-junan, jolla pääsee nopeammin. Vain koska se ei pysähdy kaikilla asemilla. Niin mieluummin mä otan sen P-junan. Mä siis varaan tarpeeksi aikaa ja otan sen P-junan. Koska siellä mahtuu istumaan. Niissä aamun P-junissa todennäköisimmin mahtuu lukemaan sitä fucking uutista siitä fucking puhelimesta, kun taas iltapäivisin. Ja etenkin, siis etenkin, jos sä oot menossa Kirkkonummeen asti, niin silloin se U-juna, joka menee Kirkkonummelle asti, niin se on aina täynnä. Se on aina täynnä. Ellei sä pääse siihen junaan etuajassa ja suoraan päärautatieasemalta, niin sit sä käytännössä seisot koko matkan Espooseen asti. Siis se on aivan vittumaista, että just siltä väliltä on vähennetty näitä lähijunia ja sitten niinku sit se Y-junan lakkautus. Niinku mitä vitun helvettiä oikeesti. Mä oon huolissani etenkin niistä, joihin tämä niin sanottu liikennepolitiikka on kaikkein raskaimmin vaikuttanut. Välillä tuntuu, että Suomessa ei tehdä mitään oikeasti hyviä asioita, vaan tällä niinku hyvä veliverkosto leikkii liikennevälineillä kansalaisten kustannuksella. Tai siis tuntuu, että tää on just semmoista pienen maan pieniä metkuja. Eniten kismittää semmonen avoimuuden puute, mikä väistämättä haiskahtaa semmoselta, että
että aina näillä, jotka on vastuussa näistä hyvin isoista julkisista hankkeista, niin niillä on aina joitain itsekkäitä taka-agendoja siinä taustalla. Miksi ne niin kuin muuten olisi tälleen salailevia vähän kaiken suhteen? No, oli miten oli ja meni miten meni. Tämä on vähän niin kuin just sitä, että yksityisyrittäjä joutuu vaikeuksiin yhden pykälän noudattamatta jättämisestä. Mutta valtio voi verovaroilla tehdä ihan mitä tahansa, joutumatta mihinkään vastuuseen. Tämän takia olen jo hyvän aikaa inhonnut kaikenlaisia pieniäkin sosialismin muotoja. Mutta olkoon tämä lyhyt jakso puolestani nyt tässä. Kello on jo kuvaushetkellä semmoset 23.19, että silleen. Anyway, ainakaan alustavasti en halua seuraavaan viikkoon luvata mitään sovitusta tai duppausta. Koska kun huomenna on ratsastus, mistä mä oon jo sopinut, että mä teen semmoisen ihan kunnon videon sen viime kertaisen sijaan, joka ei edes päätynyt YouTubeen. En ainakaan halua tuottaa pettymystä lupailemalla liikoja. Näin iän myötä tuntuu, että aika menee koko ajan nopeammin. Toisin sanoen se, mikä ennen tuntui tunnilta, tuntuu nyt 10 sekunnilta. Näkemisiin, kommentoimisiin ja pohtimisiin.